No niin, tervetuloa mukaan Massika 61 pelivideoiden pariin, ja nyt Conan Exiles-pelistä sitten seuraavaksi video. Tämän julkaisen tämän Conan Exiles 87 osan videon numero 2848 keskiviikkona 24. päivä 2. eli 9 päivän päästä, eli teen nyt näin aikaisia näitä videoita nyt kun tässä on sopivasti lämmintä. Kun ei tiedä taas, jos tulee kylmiä pakkaspäiviä, ettei pysty sormet jäässä kuvaamaan, niin kuvaa nyt valmiiksi, sitten mukavampi niitä julkaista, kun on mistä julkaisee. Olen tässä järjestyksessä näitä tehnyt, eli 7 videota on valmiina odottamasta julkaisua, ja nyt tämä 8. Conan Exiles-pelistä sitten tämän päivän video on julkaistu tänään, siis alkoi mulla tämä julkaisuaika taas maanantaina, niin mennäänpä sitten itse peliin. Conan Exiles on tullut päivityksiä. Tuossa on tullut iso päivitys 6. päivä tammikuuta. Kun viimeksi pelasin 23. joulukuuta. Ja 24. joulukuuta on myös tullut joku päivitys. Sen jälkeen kun olen viimeksi pelannut. Joo, sitten on varmaan bugipäivityksiä, onko nää semmosia ne 19. Mutta mennään itse peliin ja katsotaan mitä tuleman pitää, ja sen sitten näkee siitä. Siitä sen sitten näkee mitä on. On tämä. Sanottu, puolitoista kuukautta sitten pelasin pyörehveä About. Edellisen kerran. Ja tammikuussa julkaisin yhden videon alkukuusta, ja nyt tulee sitten helmikuun Conan Exiles, joka kuukausi yksi Conan Exiles video, ja jatketaan sen ylätukikohdan rakentamista. Sinne on pakko tehdä semmoinen ylätukikohta, jossa pystyy nukkumaan ja varastoimaan tavaroita, ettei tarvi päätukikohta aina kävellä. Ja siinähän se rinteessä välitukikohta siinä alareunassa, mutta sinne on aika pitkä matka taas sitten, että tehdään sinne ylätasanteelle siihen tukikohta, niin sitten me voidaan siitä laajentaa sinne niitä alueita sitten. Ja mä nykyään suosin semmoisia korotettuja ramppeja, etenkin tämmöisissä vaikeissa paikoissa, joissa on vihollisia ympäristössä niin paljon, niin tykkään tehdä semmoisia korotettuja korotettuja yläosia tai semmoisia päällystöjä, mitä pitkin pystyy juoksemaan sitten, ettei ne viholliset. Jos maanpinnassa on, niin siinä tulee sitten viholliset äkkiä kimppuun, niin siellä kun on korkeammalla. Katsotaan miten tämä toimii. Nythän mulla on uusi näytön ohjaani. First, they took your family and your riches. No. Then they took your health and your pride. Finally, they left you to die. What will you do, exile? When there is nothing left but to live or die. What will you become? Nyt se vasta otti kiirellä. Miten se tolleen jumitti sen siihen? Esitteli video, mä en halua sitä katsoa joka kerta uudelleen. Plau on. Ei vitti painaa plan on jutu monin peliin. Otetaan tuon kontti.
Tekee väärin nappua. Ja painautuu väärästä nappuusta. Vaikka on uusi näytön ohjaa, niin en ymmärrä. Vaatiiko tää vie tehokkaamman näytön ohjaamme? Tietysti tää näytön ohjaan olla vie tehokkaampi kuin 1660-malli. Luulis, että tää toimii. Tällä. En tiedä miksi ei sitten. Miksi ei sitten ole? Jumittaa. Mitähän sen edes pysähty siihen? Lataaminen. Alku aina hankali. Vain onko väärin, olisiko pitää painaa se singlisti. Että aktiivi. Pitää pysähty jotenkin. Miten? Tuossa tämän leikkasi kiinni tähän. Lataako se sitten? Kyllä se niinku lataisi sitten. Latausvalo palaa tuolla. Tietokoneen kiintolevy latausvalo palaa. Tietysti se varmaan täytyisi olla se siitä, että toi näytön ohjaama pitäisi varmaan olla emolevykin nopeampi. Jos se on toisessa ajassa, täytyy varmaan tulevaisuus hankkia se nelonen. En tiedä, onko siinä vaikutus. Se ollaan kuitenkin täällä. Aktivoisin sen tänne, mutta käännetään vähän tälleen, että mennään tälleen. Laitetaan alatasanteen. Ei varmaan ole kiveä tarpeeksi. Olisiko meidän hakee kiveä tuolta? Täältä. Tuolla on parhaat kivet, tosta ei tarvitse välittää. Mitä tota... rautaa tullut. Pitäisi käydä kattomassa, onko tullut uudet raudat. Mä katsoin, ettei stamina putu nollaan. Pitäisi juoksia. Pitää rauhat tavalle normivauhtia välillä.
on tässä vaan tämmönen turva, että mitä se jos tulee tuolta. Tästä pystyy katsomaan se, että olet rautaa tuolla. Täällä on parempi olla. Me odotetaan odottaa täällä. Katsotaan, me saataisiko me tehtyä näitä soittuja täällä. Tunnin.
10 maksimia, tuossa on tunti 6 minuuttia maksimia. Thank you.
palasesta, että kääntymistä. Olisiko tässä olla valoja? Täällä on ylhäällä saksa. Tässä on iso kasa kiviä. Ne kivi kasi, mulla on tässä monta kiveä ja nyt se katosi jo kuolematta. Nyt tuhoa. Mullahan on iso kasa kiviä, mihin se laittoi ne kivet? Se pukasi johkuun ne. Ei. Ja mihin se ne pukasi. Tässä oli semmonen iso kasa kiviä. Laittaa tähän ne kivet, mulla oli niitä iso kasa kiviä, niin mä tiedän mihin se ne kuvasi. Voi hiljaa. Mä kaivaa uudet kivet sitten. Älä käy kiviä, mä en ymmärrä sitä. Mä laitan tuon tuon. Ihmeeseen ne, se, ne kivet heitti. Yeah.
täällä. Täältä hakkaa minun kaikki turvaa, sitten jos osaa hakkaa. Tänne ei tule vihollisen. Tähän täytyisi vielä kyllä saada tähän tehtyä. Tuohon vähän pitäisi kyllä saada tehtyä. Tää voisi olla semmonen, että tässä voi riittää melkein tää liittää tästä päällystäks täällä. Ja tuo menee peto. Tuossa tuolla on peto. Mutta jos mä hoitais, että oven tekisi tohon ja sitten tekisi ton, sais ton umpinaiseksi, niin sit sais sen ja sitten toiseen suuntaan tekisi samanlaisen. Tää jatkuisi niin toinen. Huh? Yeah, he's a dog, right?
tämän kerran asian, nyt me lopetetaan tämän tähän. Annetaan tuonne puhelimen kautta, niin se lataa sen sitten. Eikö näitä aika loppu tähän ja on 2 minuuttia on näin aikaa, me ei heitä puuta tällä kertaa, mutta mennään seuraava kerran sitten hakee puuta sitten lisää. Ja tässä saatiin tämän verran eteenpäin, nyt on 49 minuuttia mennyt, 50 minuuttia oli aika. Massikka 61 kiittää nyt seuraavaksi Konanexille parista ja sinne tehdään semmoinen tukikohta ylös ja sitten myöhemmin aletaan sieltä laajentamaan sitten sinne pohjoisessa, mitä pohjoisemmaksi menee, siihen pahemmat viholliset tulee vastaan. Massikka 61 kiittää seuraavaksi nyt näkemiin.